Joo, tästäpä lähtee linjasto. Salaatti, rosolli, kinkku, siinä on lohilaatasta, lohisysteemi ja siinä on kraavilohi, kylmäsavulohi. Siellä on siellä on sitten karjalanpaisti, perunat, laatikota. Siinä on sitten lohta, uunilohta. Semmoisilla pitää lähettää tästä liikkeelle. Joo, se on pukin tervehys täältä kaikille. Hyvää joulua! Kinkut on ja ateriat syöty. Hyvää joulua kaikille seuraajille ja katsojille sinne YouTubeen. Nyt ruvetaan tässä kinkkua sitten sulattelemaan vaimon kanssa, muorin kanssa kinkun sulatukseen. Minä olen oikea joulupukki, aito pukki, korvatunturi. Hyvää joulua vielä kaikille. Toivottaa pikkumies täällä. Pikku tonttu täällä toivottaa vielä hyvää joulua kaikille.